Täällä on kärpän jälkettä, kärppä pyörii ja ruokinta jatkuu edelleen. Että siinä on vanhaksi mennyt jauhelihaa ja sillä on edelleen se kauri. Ja alakka ja tuossa on kans joku, tuo varmaan hirvelihaa kaulakappale. Täällä on muuten, ei se tuu lakkelevanukkaan tuo. Eikö ole tuolta hiirtäkään ottanut, se ei ole käynyt tässä näin. Ja tuollahan on kans yksi ruokinta-automaatti. Siellä on kans kauhrinpäitä tuolla. Katsotta näkyykö täällä jälkiä. Siellä näyttäisi jo näkyy, että koira on haistellut sitä. Siinä on puulla jää, niin siellä se vintta. No, tuolta näyttäisi tämä. Vielä se pyörii tuo kausi, mutta nyt täytyy alkaa lumitöihin ennen kuin tää lunta nyt on tullut, että katsoo tuoltakin niin kuin jäänpä kattomassa. Katolta on tullut lunta, niin siinä on tuommoiset penkat, että pitää vähän aukasta tuosta tuota. Ettei mene lasista lumeet läpi sitten. No! Onko lunta tullut? Joo. Normaali talve enemmän lunta nyt. Että keväällä on ruukannut olla tämmönen tilanne, että joutuu tämä ikkuna höystä. Kun tiputtaa katolta lunta tästä, niin sehän menisi tuonne jo. Niin, lumeen suhteen. Olisiko päivä helmikuuta 21. päivä tai tällainen. Lunta on normaalia enemmän, mutta on ollut joskus näin paljon. Mutta pakkasi ei ole tosiaan ollut, 26-27 on vaan käynyt ja hetkellisesti. Aika leutu talvi. Onko kärppä missä? Missä se on? Missä se on? Tuolla se on halkopinossa kärppä. Joo, tämähän on vaan normimeininki nyt, kun me tästä otin oman lumeen puheen. Onhan me syksyllä tyhjentänyt tämän ränne, että on täällä jonkun verran lehtä, mutta nyt puhistetaan vielä tämä, kun työskentelykorkeus on sopiva. Se on siellä pikkuselta nänni. Rääkalua niitä. Mitähän tuossa olisi lunta? Määrin lumetri. Katoltahan on kaikki lumeet on tullut piti. Tosiaan, kun se on ollut pikkusen nuoskana, niin se tiputtanut koko ajan tällä, ettei siellä on hurahtanut koko kattona. Jos koko katto tulee, niin se on näin leveällä, mutta nyt kun on tiputtanut, niin näitte minkälainen penkka siinä.